Moi. Minä harrastan ratsastusta, lukemista, runojen kirjoittamista ja joogaa. Nyt minä en harrasta ratsastusta usein, koska ei ole aikaa, että on oma hevonen, mutta lapsen kanssa minä käyn kerran viikossa joka sunnuntai. Ja tallilla meillä menee noin 3 tuntia kerralla. Usein minä otan Ainokaisan ja hänen kaverin vaulan ja opetan vähän heitä ratsastamaan. Joogassa yritän käydä joka päivä, mutta en voi. Ei ole tarpeeksi aikaa. Se on noin 75 minuuttia kerralla. Ja luen aina kun voin. Kenen kanssa harrastat? No kaikissa eri harrastuksissa on ryhmä, mutta luen tai kirjoitan yksin. Mikä on kivaa minun harrastuksessa? Ratsastuksessa on tosi tärkeää se, että saan olla luonnossa ja tehdä asioita eläimen kanssa. Se on tosi rentouttavaa ja se on myös aika fyysistä, koska paljon teen ajatustyötä, niin se on tulee balanssi, kun saa olla hevosen kanssa. Ja hevonen on 100% ystävällinen aina. Se on hyvä kaveri. Kaikissa harrastuksissa on hyvät puolensa. Joogasta tykkään, koska myös minun täytyy keskittyä vain siihen yhteen harrastukseen. Mikä ei ole kivaa? No harrastuksissa kaikki on kivaa. Hevosharrastus on liian kallis, mutta kaikki muu on vain positiivista. Minä en haluaisi harrastaa moottoriurheilua. En tykkää, se ei ole minun juttu. Ja mitähän vielä en haluaisi harrastaa. En harrasta normaalisti matkailua, mutta voi olla ehkä joskus. Missä käyn usein? No, usein. En käy missään usein. Kotona käyn usein, mutta joogassa monta kertaa viikossa. Ja muita kysymyksiä ehkä minä valitsen tässä. Mistä minä pidän paljon? No minä pidän paljon ihmisistä ja kirjoista ja kaikista eläimistä ja liikunnasta ja myös teknologiasta. Olen aika kiinnostunut siitä joskus opetuksesta. Pidän kaikesta. Ja tosi vaikea sanoa, mistä minä en pidä. Kaikissa asioissa voi olla positiivisia puolia.